No niin, nyt täällä ollaan metässä vähän. Lähdin itekseen puuhastelemaan. Otahan mitä täällä on parissa päivässä saatu aikaisiksi. Muutama runko on pätkitty ja siinä on vitosia. Pääsee sitten seuraavan kerran ajamaan niitä pois. Mikäli urat kantaa, nyt on plussakeli, niin siinä on vähän haastetta. Mutta jos se tekisi pakkasia, niin sittenhän se kantaa taas. Ehkä. Joo. Siinä nyt on parin päivän saalis 2 mieheen rauhallisesti tehtynä. Ei ruvettu hötkyilemään, ettei tuu vahinkoja. Tuosta olisi sitten tarkoitus tulla Mönkiellä ja Kärryllä ylite. Siinä on vähän syvä oja. Täytyy siihen viskoa vähän latvuksia, niin pääsee helpommin yli. Ei kyykkää kärrykin. On vähän kivikkoista seutua. Kyllä se tästä. Jatketaan harjoituksia. No niin, siihen on nyt vähän sillanpätkää tehty. Tuosta pitäisi kaiketin mennä ylite. Jos ei ole sitten kovin liukkaita nuo puut. Se pitää välillä lakisääteinen lounastaukokin. Eräpenkki on siinä, komeaa käsityötä, ja siinä pienet tuleet, niin saa kahvit ja makkarat paisteltua siinä. Kohtaan sitä jotakin jo kotiin.